Joo. Lyppeni näyttää ihan itseltään. Jaha. Täällä on... Noni. Samannäköisiä. Samannäköisiä. Rap-meininki. Jees, eli meillä oli tossa... Pitäis toi ottaa toi tukikohta haltuun. Joo. No niin. No. Odottaa, että... Eiku Nikola on... Ainakin tiesi, että Henni on tos sotila. Mä olin te kaksosia. Hei, täällä on polttoaine, ei kun ruoka-auton takaosassa. Voisiko joku ottaa mukaan? Mulla on säkki jo kannossa. Joo, mä otan. Joo. Te olitte pelannut valtavasti tätä peliä. Juu. Ai mitä? Te olitte valtavasti pelannut, te olitte äärimmäisen kokeneita tämän pelin suhteen. Ai jää. Kyllä. Ehdottomasti. Siis niinku 5 minuuttia. Joo. Joo, ei niitä ei tarvi kannata sitä ampua kaikkia. Tässä on nyt... Oi vittu, vaan me... Meidän pitäisi ottaa tää paikka haltuun. Joo, screamerit hengiltä, koska ne haukuttelee muita. Joo. Sun takaa muuten tulee... Nyt sä... Niin, siis mä olin sanomassa, että tää on vaikeimmalla tasolla tää... Joo, tää on vaikeimmalla tasolla tää maailma. Eli se tarkoittaa sitä, että luuttia on tosi vähän. Muuten tää on sillä niin kuin yhden askeleen eteenpäin normaalisti. Mut meidän pitäisi ottaa tää tukikohta haltuumme. Joo. Eikä siis tää tappelu on niin kuin keskivaikeeta? Keskivaikea tappelu, mutta sitten niin kuin luuttia on kitsaasti, eli enemmän semmonen oikeesti fiilis. Oletko sä pelannut tätä aikaisemmin siis? Tai siis mä oon pelannut tasan yhtä paljon tai 5 minuuttia pidempään kuin te. Joo. Jees. Sitten jos haluatte tiputtaa tavaravikkeitä tänne tukikohtaan, niin se missä mä seison, niin tänne näin. Claimataan tää ensiksi. Niin tästä paikasta voi tiputella noita varusteita, paitsi noi polttoaineet ja ruuat, ne tiputetaan tuonne varastoon, mikä on vasemmalla. Joo. Eli mihin... Eli onks ne nää oranssit, mihin pitää rakentaa jotain vai... Ei, kun meidän täytyy lähteä raidaamaan tavaroiden eteen. Let's go. Pitääks meidän ottaa jotain staffia mukaan vai... Ei, kun me halutaan niinku tuoda tänne. Niin joo. Jees. Ylipäätään tässä kannattaa ilmeisesti vähän parantaa tätä näin niin kuin tämän tukikohdan varustusta ja raidata noita muita paikkoja. Mm. Joo, voitais periaatteessa ottaa vaikka... Mikä ase sulla on, Rami? Mitä luote se käyttää? Meat cleaveri, se ei käytä luoteja. Eikö sulla asetta? Oo, siis meat cleaveri. Pistoon. Ei. Ne kasvaa puissa. Tai niitä ei kasva puissa noita aseita. Ja ammuksia no, siis. No ottaa Hentin kanssa vaikka sitten puoliksi tota näin, niin noi 7.62 millin tota roundit, kun meillä on samat aseet. Mä sanoisin, että jättäkää yksi ottaa kivääri ja toinen ottaa jonkun pitkän. Meillä on molemmilla kiväärit. Joo, mä huomaan. Ja me ollaan... Ne loppuu tosi nopeasti, niin kudit sitten. Mä voin ottaa tuosta puolet vaikka, niin. Yes. Täällä on vissiin... Ei täällä ole vissiin muuta kuin pistoolit. On sinä 7.6, niin otan ne loput siitä, mä otin puolet siitä itselle. Niin... Totta kai koetaan mennä sillä niin kuin melee-kompatilla, mutta sitten jos tulee enemmän bosseja ja niitä screamereita sun muita, niin sitten täytyy käyttää aseita. Joo, mutta siis jätäks mä, jättääkö toinen kiväärin sitten tänne vai? Ei tarvi. Eikö sitä ole niinku... Tähän ei niinku ole meidän beissi, tähän niinku Ramin beissi. Niin. Tän mä tein nyt yhteisen sitten, että... Okei. Okay. Joo. Mä... Niin. Joo. Mä pistän karttaan täältä näin tornista, niin noita läheisiä paikkoja. Going well so far. Cool shit. Mulle mahtuu sidearmikin vielä. Joo, kyllä niitä. Tätä... Ja niin, että siis jos...
Et jos jommankumman kiväri menee rikki, niin sitten ei. Täällä olisi niinku varakiväriset, jos ei ajatus ei, kun meillä on yksinkertaisesti tarvitaan kaksi lähitaistelijaa ja ammuksia nyt ei todennäköisesti hirveästi löydy. Niin, pitää vaan ampua päähän sitten. Joo. Niin, ja käytetään melee kombattia enemmän, niin sitten. Free for now. Jep. Jees, mä tutkailin tossa on lähistöllä paikkoja. Kattokaa. Updateaks ne meidänkin karttaan? Pitäis updateata. pääsisikö ohi tästä näin? Katoinko se karttaa, että päivittääks ne sulta? Oos, kato. Ei täällä ainakaan on niinkun... Ei täällä ainakaan niinku teammatein... mitä... On täällä siis tommosia paikkoja kyllä siis jotain joku... Noni, on niin. Tartan Martti, onks ne noi? Joo. Tartan Martti ja nää... Joo. Wincher... Urgent Care ja... Okei, eli kun viette hiirien kohdalla, niin näette, että mitä siellä todennäköisesti on. Et tossa on niinku vessanpöntökuva, siellä on rakennusaineita... Ja tota noin niinku ristinkuva. Vasara ja risti, eli siellä on lääketarvikkeita sekä tota noin rakennustarvikkeita. Mä ehdotan, että lähdetään sinne sitten porukalla. Joo. Joo. No niin, kaksoset ja... mikä tää oli? Tää on... onks se Washington sukunimi vai? Se on varmaan sukunimi, niin kato mä oon Tyrese Washington ja sä oot Tyrone Washington. Sä voit olla Washington Washington. Ha, mitä? Sä voit olla Washington Washington. Niin. Ja sitten tää on George Washington tai joku semmoinen. Vanhemmat oli semmosia vähän mielenkiintoisia. joo. Eli mi ootas, näks me tota... Näkyy niin, jotain kautta. Umperässä. Joo, joo, okei. Okay. Niin tuolla näkyykin toi waypoint. Viidenkytän metrin päässä oleva tönö. Yksi zombi tuolla vasemmalla. Joo, on aika kaukana. Onks siellä punaiset silmät? Oikealla on vitusti sitten tota porukkaa, että kannattaa pitää vähän pidempään ääntä sitten. Voit olla ampumatta ketään. Silloin oli ainakin punaiset silmät, eli infektoituneita. Tässä on joku boksi. Joo. Ketä on? Mä menen sisään. Mä en tykkään tehdä mitään. Vaatii jotain taitoa, mitä mulla ei varmaan ole. Mä taisin olla ainoa älykäs. Te ootte muuten... ne on aika kovia. Oi vitsi. Nyt mä tein. Meloa. Mä en pystynyt. Okei. Okay. Ja nyt joo. Se zombi huomasi. Hakataan se. Joo, siis mä en pystynyt sertsään tota ollenkaan. Miten vitus? Okei. Okay. Se on mulla oranssi. Se on joku sähkölaite ilmeisesti, mikä tarvii sähkötaitoja. Okei. Okay. Mut henksi pystyi sertsään kyllä. Joo, kyllä mä pystyn. Siellä oli joku laatikko vieressä huoneessa. Ai zombeja. Mitä? Mä löysin lääkkeitä. Kombi vähän lakaili. Löysin lääkkeitä. Sulla on kunnon reppu vai? Mä löysin lääkkeitä. Täällä on joku boksi kans. Viittittekö kattoo tänne? Okei, okay, ota sä vaikka Henri se... Mikä? Saankohan mä tän... Mä en saa tätä kerättyä. Joo, mulla oli ongelmia kans, mä en saanut kerättyä. Tää sininen sininen laukku, niin mä en saa sitä otettua. Back of fibers explodes. High trade value. Jotain semmosia ne on. Löytyis. Tässä on joku boksi kanssa, mitä mä en pysty avaamaan. First joo. Aid tossa. Joo. Mä avaan se. Miten sä pystyn avaamaan? Mä en pysty. Okei, lääketarvet. Okei, elikkä fast charge aiheuttaa niinku melua. Joo, se. Joo, siis mä teen sillä, että mä avaan sen siihen puoleen väliin, sit mä vasta käytän sitä fasteria, niin nyt se ei kerkee tulemaan sitä melua. Joo, siellä on pandakee tuolla. Otin mukaan. Okei, otan vaan jos. Yes. Ruuveja. Good shit. Täällä on taas joku kassi, mitä mä en saa avattua. Ruuveja muttereita. Joo, täälläkin löytyy. Crafting item. Toi on... niin joo. Joo, se on, nää on värikoodattu sillä, että sininen on Flippenin boksit, oranssi on Henksin boksit.
Joo, eli tässä on, tässä, onneksi mä katsoin ton tutoriaalin. Siis, joo, tässä on nämä lootit värikoodattu per tyyppi. Joo. Joo. Miten mä saan tota... ei vittu. Mitä sä haluat tehdä? Mä katon mulle... Mä sain tota... semmosen länkkärihatun tolle äijälle, niin mä katon vähän... Oi oi. Täällä on kaikkia, mitä niinku on tossa tullut tossa apteekin mukaan ja tommosia näitä... vaatteita, niin... Joo, tuossa on leiripaikka. Joo. Pohjoisessa. Me voitais siipailla katsoon, että löytyykö sieltä luuttia. Siellä missä niitä oli, niitä zombeja, sellainen kohtuullinen määrä. Joo, mä katson vielä tän yhden boksin täältä. Se on onko se punainen? Joo, hetkinen, mä löysin... Joo, mä löysin osia ja jotain irtapiirejä tuolta. Hieno homma. No. Niin, tuossa on toi leiri camping kyylä tuossa pohjassa. Mitä löytyi? Juuri mulla tää... Vitu... Tää on se Halloween maskeja tää tyyppi. Ai niin, nyt tuo Halloweeni, niin niitäkin saa. Näytäs vähän. Olisiko tossa? Tossa noin. Joo. Mitä ihmettä? Joo, pysy tollasena just. Näis. Ai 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 ai. Haha. Täällä on myös linnun pelätin ja... Pystytkö sä tiputtamaan mulle yhden maski? Katsotaan. Tässä pystyy antamaan toiselle... Hahaha, toi on jees. Pystyy antamaan tavaraa toiselle tiputtamalla se. Täällä on ihan vitusti vaatteita. Mut joiden kaikki maskit on siellä niinku hatuissa. Mistä sä niinku löydät noin? Eli M... Eli painat M, näet kartan Community tab ylhäällä, ja tän jälkeen valitset, siinä on hahmoja, niin valitset sen oman. Ja painat C-nappia sen jälkeen Open Closet. Joo. Mä otin tämmösen, mikä kuvaa mun sisäistä olemusta. Mikä toi nauru? Se pystyy emotteen. Joo. Kuluva tai nauru. Jees. Okei, pitäis etsiä jotain. Tuossa on leiripaikka pohjoisessa. Ja siinä oli kasa zombeja. Jees, mä oon ready. Oon. Haluatteko te kuulla hyvät vai huonot uutiset? Kerro vaan. Kummat? No, vaikka huonot ensin. Huonot ensiksi. Me ollaan väärää sukupuolta tälle. Hyvät uutiset, tää on luxury item, eli arvokas, sen voi vaihtaa. Tampooneja. No, kai ne on hyödyllisiä survivoille reille sitten. Jees. Joo, mun osoittamassa suunnassa niin ois joku mökki tuolla edessäpäin. Mites tää emotteja näytti? Teestä. You think you can catch me? Check it out. I wish I could get on board, but I can't. Yes. Ei tuu tommonen alaspäin oleva lamppu. Zombi. Se on niinku, se ei noin stamina eikä heltti, vaan se ton kartan yläpuolella tommonen joku mittain. Mikä se on? Kartan yläpuolella. Eli vasemmassa alakulmassa on kartta, niin sinne yläpuolella on tämmönen viime viikko. Meillä on PC:llä stamina ja healthi siinä alapuolella. Se voi olla Xboxin. Siis niin on mullakin, mutta siis sen kartan yläpuolella on joku tommonen ihme grafiikka. Eiks teillä oo sitä? Ei. Mulla ei oo. Vittu. Use radio commands to locate resources and get help from other survivors. Täällä on sininen boksi ja oranssi boksi löytyy. Orange box. Only the host can claim an outpost. Okay. Joo, täällä on sininen boksi kans.
Tavoitaan, joo. Näkeekö noi zombit muuten ton valon? Ei, ne on enemmän ehkä kuulon perusteella. Mä löysin 9 mm luoteja ja claymoremiina. Nice. Mä löysin ruuveja. Jees, niitä tarvitaan rakentamisessa. Mistä näette sinisen boksi? Oit sä Ramisen crossbowin? Mä otin crossbowin joo, mutta mä en saanut ammuksia mukaan. Mulla on 1 ammus mukana. Mä joudun palaamaan tänne takaisin. Huomaatte, onks että... Niinku, hetkinen, onks meillä niinku sillain nyt kaikilla... Jos meillä on samoja itemeitä, niin mehän voitais niinku stackata niitä vähän sillain yhden inventoriin, niin sitten mahtuu. Joo, tai sitten vaan juostaan nopeesti. Tässä on muuten zombie. Joo, vasemmalla on se punasilmäinen paska. On kyllä aika pimeetä, mulla on kirkkaus täysille. Joo, siis tässä on pystyy karttaan pistää waypointin sitten. Että... Hyvä homma. Joo, mun täytyy palata tonne, mulla oli avottavia bokseja siellä aika paljon. Ja reppuja, jos löytyy isompia, niin ne on kulta. Arvokkaampia kuin painonsa arvona kullassa. Niin sulla on toi raksäkki. Mikä se raksäkki on? Tässä on... Mulla on tässä näin niinku lääkkeitä selässä tällä hetkellä. Okei. Hey, hey, what's the good news? Hey, hey, what's the good news? Hey, what's the good news? Hey, what's the good news? Plus 5 influence. Magis turake. Tää on karkkeja, pistää ne pois. Joo. Nää outpostithan, niistä tulee semmonen turva-alue, mihin ei tuu zombeja, paitsi silloin kun ne hyökkää sinne. Et niinku näistä periaatteessa voi rakentaa itselleen semmoista pientä semmoista. Sitten jotain influenssia tällä alueella me pystyttäis käyttämään. Kartasta pitäisi löytyä siihen optiot. Joo. You have plenty of influence to spend. Joo. By trading with other enclaves or use your radio commands. Mitä toi radio commands? Miten se saatiin? Varmaan kartan kautta. Oliko se eiku hetkinen? Inventorin kautta ja sitten radio. Well, that checks another box on my scavenger bingo card. Löysin clockin itselläni. Nice. Ja ammuksia. Tässä oli kunnon ammusvarasto itse asiassa. Tää löytyy tämmönen, että... Niinku medical advice. I'll take it. 40 millinen granaatti ja soda can bomb. Joo, no ei mahdu taskuun. Mä tuon yhden lastin. Tosiaan, jos viittitte katsella niitä, sitä karttaa, niin jos löytyisi ruokaa ja bensaa jostain lähistöltä, niin voisi ruveta sinne päin niin kuin, siirtymään seuraavaksi. Se vaatii korjaustyökalut. Joo. On kyllä ihan... Mä oon ihan fine, että mitä noin, kun lähdetään vaan sertsaamaan. Joo, mulla tuli joku tommonen niinku lievä fatiku, eli joo. Tuossa staminan kohdalla näkyy tommonen niinku zeta. Onks jollain blood plague? Sama juttu mulla tosiaan niinku. Täällähän voi vissiin kai vaihtaa sitä survivoria. Ai niinku. Niin joo, koska on yö, niin ollaan väsyneempiä. Joo. Tarvis niinku sängyt meille kans tehdä. Okei. Mites se tapahtuu? Mä kattelen tässä, että meillä ei edelleenkään ole rakennustarvikkeita. Traileri. Meillä on traileri.
Niin toi vetää, okei niin joku mua väsyttää, niin toi vetää tota. Joo. Mun stamina on pienemmän. Täytyis löytää niitä rakennustarvikkeita, että vois. Mulla on sitten kaks, molemmat aseet äänenvaimennettuja, jos tarvii niinku. Nice. Miten te pystyy sitä tekee jotenkin niitä äänenvaimennettuja? Joku siis... kuuluu zombiossa. Auton öljyn puhdisti. Onks se täällä, se on täällä autossa. Onks se siellä? Joo. Se on täällä autossa. Okay. No. Sillä on oma campingi siinä. Mä katson tästä ovesta, ei pääse sisään. Paitsi jos nyt tulee ääntä, niin sit se varmaan tulee sieltä. Se on kummin joka ahead juggernautti tai joku semmonen hervaton paskas. Okei, löytyy e-mailin salasana ja tota noin niin... jonkun salakun tunnus kans. Ja Facebookin nice. Tunnukset. Mä löysin tota siemeniä, mitä voi, mistä voi kasvattaa. Joo, oliks teillä jotain viljelytaitoja? Mistä sen taidot? Back of auto parts, yes! All things considered. Awesome! Maddie. Nothing worth sticking around for. Okei, löysin jotain materiaalistorakeen niinku... erinomaista. ...systeemin, joku tommosen. Niitä tarvitaan. Pääseekö tänne? Koska pääsee katolta? Sealed. Nää tarvii avaimia. Jaha. Kuvittelisin, että tarvii avaimia. Jotenkin voisin pikata, että toi zombi on tuolla, niin se... Tuleekohan tosta alas miten? Tai tosta ajatetaan niinku pois mitenkään tuolta. Ei tää ainakaan saa auki tätä ovea. Sit siellä on niinku se... Siellä on se avain ja sitten... Olisiko sinne no. jotain järkeä? Avaimia saattaa muualtakin löytää sitten, että... Kokeillaanko? Sitä ei vissiin saa auki sitä vai? Se voi olla jossain varastossa sit zombi. Houtellaan se ulos. Jep. Käydäänkö autoparkiksella? Tuolla ala tietä alaspäin. Joo. Voisin käydä. Voisin koittaa houkutella tuonne. Tämä on ampua. Ei se toimi todennäköisesti. Ei se osaa avata ovia. Tää ei ole niin yksinkertainen peli. Tää zombipussi on vasemmalla. Miksi on tuo sisällä? Vasemmalla, joo. Pointti. Oho. Punasilmäsiä. Eli infektoituneita, joo. Lukuja. Ne, jos päästätte puremaan, niin teille tulee tauti. Tuolla, joo, Rami, suoraan edessä. Punasilmän kulman takana. Niin sulla on äänenvaimennettu, niin sä voit ottaa... Mä... Etäältä noita hitaasti. Yes. Tai hiljaa siis. And I'm dry. Nice. Yksi alhaalla. Nää voi ottaa myös niinkun... ruumista voi kerätä nuolet. Yleensä. Olo. Täällä on aika clear. Tuossa on oranssi boksi. Keltainen boksi. Voin keltainen täällä. Täällä on vitusti keltaisia. Aa. Täältä löytyy varmaan jotain metsejä. No siinä kun tietokirjan. Joo, kaikki mukaan. Jes, luoteja. Täällä on aika paljon kaikkea taas. Naapurissa on ilmeisesti aika hyvin niin. Täällä on sininen, ei joo sininen laatikko täällä. Tuottiks tää mitään järkevää? No ne tietysti ottaa mukaan. Mä löysin etanolia ja aseenosia. Mm-hmm. Joo, mulla on taas täällä hirveä kasa tavaraa. Joo, sulla on. Luuttaa vaan tää talo vaikka niin. Joo, eikö mä joudun tiputtaa näitä näin tonne? Tamponia! Mä joudun lähteen tukikohtaan nyt tiputtaa. Sä löydät hyödyllisiä asioita selkeästi. No, mä heitän noin tonne tuota... Ei ole se pysty laittaa, okei. Hetkinen. Ootteko kuinka lähellä? Mä oon siinä, tota... Okei, mä oon lirissä. Missä sä oot? Mä oon... Joo, tänne tulee zombeja mun luokse. Mä tän lähellä.
tullaan. Onks se lisää? Oh? Kiitos. Noniin. Joo, mä teen mökää ja ne tuli paikalle, niin... Joo. Joo. Tossa käski kävi meille samalla tavalla. Niin tulee ilmeisesti kaksi kappaletta niitä sämplejä, okei. Okay. Okei, okay, hyvä. Yes. Noin. Mä voin hiilata... Mites mä hiilaan mun omalla hahmolla mun oman hahmon? Et sä todennäköisesti et pysty tekemään sitä. Mm-hmm. Mm-hmm. Sulla on nimittäin nyt ainoa fiksu hahmo käytössä tällä hetkellä. Joo, niin mä otan ton Blake Curin tonne itemeihin kumminkin, niin... Jees, mä voin yrittää tota... Joo. Eli consumable items. Jees, eli kellä oli se... Mä vaihan siihen. Ilmeisesti mun pitää niinku olla sit nyt se hahmo, joka pitää parantaa. Ei oo pakko olla vaan sen tota noin niinku... Aa. Sä voit sijoittaa sen tonne ensiksi tänne näin niin kuin infirmareen sen hahmon, niin sitten se voi kureta, kun se makaa tuossa sängyllä. Mä en näe niitä sun kureja. Mä en näe supulokkerissa. Miten se on mahdollista? No se on eri pelaajan tekemä. Se on niin sanotusti sun kamaa. Ilmeisesti. Niin, eli mä otan Maxi ja pistän sen nyt tonne. Eikös? Infirmariin. Miten sä teet se? Kuka se on? Siis onks Max ainakin mun tota se tyyppi, joka on kipeä? Se on sitten sun omassa leirissä, se ei ole tässä leirissä. Niin. Joo, eli niin kun ei kosketa meitä tällä hetkellä tätä peliä. Elikkä mä en pysty nyt tekemään sitä, mun pitäis mennä niin omaan leiriin tekemään. Juu. Mut toisaalta sun peli ei etene, niin... Jees, käydäänkö tuossa parking lotilla, Ruined Car lotilla kattomassa, jos löytyis bensaa. Joo. Okei, mulla on tänne myös, jes. Siellä on joku waypointti tai joku. Joo, se on kans semmonen paikka, mikä voidaan vapauttaa. Vasemmalla on yksi nopea zombi. Toi on... taitaa olla... Mä hoidan ton pois. Joo, tuolla on sitten kauempana lisää tuolla tosta niinku ylöspäin tota mäkeä. Tässä on takakontti, jonka rampi voi tsekata. Tässä on hendille tommonen. Tää on joku vesitantti. Kaksi kakkosa. Eikö mitä, gas? Joo, meillä saatiin tota bensaa. Henksin laatikko. Jees, hyvä homma. Se voisi kokeilla viedä sinne autolle ja katsoa käynnistyykö. Hui. Hammastahnaa. Kamaa. Hammastahnaa, sillä on highly tradeable alue. Kyllä. Portable generator. Henksille tässä bensa. Olisin tommosen kannettavan generaattori. Jee. Yeah. Sitten sulla on tässä yllätysboksi. Tää on nyt se lootboksi sitten. Ei muuten varmaan osaa kiivetä. Täällä voi tarkkailla lisää.
Nyt on aamukin vissiin vähän valkeneen. Joo. Yeah, nothing more to see here. Mä pitää tälläin tehdä, okei. Okay. Joo, tähdätä tosiaan. Miksei, mä en niinku saa kaikkeen tarkkaan tulla, miksei? Onks siellä mulle mitä? Ei ole. Itemeitä? Ei oo itemeitä, mä tarkkaatin jo kaikki mahdolliset tarkkaatavat. Mä en, joo. Siis mä oon tossa niinku, että se ei mene täyteen toi. Miksei se mene täyteen? En tiedä. Site surveyed. Niin se sano mullekin, että tässä ei oo nää. Jotain puuttuu kyllä nyt. Miksi? Palataanko takaisin tukikohtaan, tiputtaan kamat ja yritetään tota vapauttaa tota bensa-asemaa. Ehkä pistää nukkumaan tosiaan. Okei, Washington on nyt ainakin levännyt, mutta sillä on joku tommonen lamppu tossa yläpuolella. Joku alaspäin oleva lamppu. Jees. En tiedä, mitä sitä oli. Washington. Onks se niinku hetkinen? Minkä näköinen hahmo se on? Se on se sotilas. Mulla ei näy Washington, mulla näkyy vaan Hubbi. Niinku sun nimi oli Hubbi jostain syystä. Joo. Hubbi, joo. Eli varmaan sitten, joo. Mä näen täällä niinku neljä hahmoa tässä. Mitenköhän mä parannan ton mun... On toi vitun, toi Maxilla on vieläkin toi infektio, niin mitenhän mä parannan sen? Niin. Toi näyttäis niinku, tuntuu vähän siltä, että siis Flippenillä olisi vähän niinku oma niinku versio pelistä nyt. Okei, tää tarvii toolkitin tää niinku auto. Mä voin pistää sinne polttoainetta kyllä, mutta se lähtee toolkitillä vasta toimii. Jos testaa nyt tota. Okei, mä vaihdoin nyt hahmoa tähän tota jollain plagua. Kuusi minuuttia 50 sekuntia. Hetkinen, onkohan tästä tulossa... Mitä? Mulla on näkyy tommonen mittari tossa kartan yläpuolella. Joo. Mä oon tällä tyypillä, jolla on plagua, niin sen 6 minuuttia 35 sekuntia. Ja sit siinä on tommosia pääkallo... Joo, silloin elä... Mulla kans. Siis silloin sen verran elinaikaa jäljellä. Mulla okay. On kans 5 minuuttia 34 sekuntia. Koska siis mä en näe ketään, jolla olisi oikeesti niinkun... Oikeesti niinku plague. Hei, nyt mä taisin hokata tähän. Katsotaan nyt. Lähetäänkö? Joo, mä oon Nikola vissiin vielä. Eli tossa tommonen pieni horde, mikä pitää bensa-asemalta hoitaa pois. Yes. Joo. Missä mun... Ah, tällä ei oo pistoolia. Mä huono homma. Noin. Tarviiks sä aseen? Ei, mulla on ase. Mä voisin ottaa vähän ehkä isomman repun sitten kyllä tosiaan. Onks sulla reppuja? Joo, mulla on useita. Onks sulla enemmän kuin 7 paikkaista? I can't carry that. Katsotaanpas. Mullakin on vaan 7 paikkaa. Joo. Yeah, no room for that. Siis mä ehkä, niin mä ehkä droppaan tota noin ylimääräiset tonne. Miks mä en pysty ottaa tota? Mä voin ottaa tän liikinnästä. Easy. Pitäis olla yksi screameri sitten, että... The air tastes like blood. There's gotta be a plague heart around. Probably lots of plague zombies too. Infectious plague zombies and cannot plague anymore. I wonder if this is what hell feels like.
Kerkä me tässä ei kaukana. Potential fuel outpost. Joo, potentiaalisesti. Tää rami tästä eka tää rakennus vai? Joo, tää olis kiva vallata omaa käyttöä. Still some deadheads around. Don't be fool. Simaa pelästä. Mistä toi tuli? This location is ideal for an outpost. Mä et ois nähny koko tiukkuja. En mäkäs se liian pimeydessä. Bottle of decent bourbon. Tämä kelle ylempää. Mä en tiedä mitä sä ehtit siellä, niin... No, otetaan alkoholista. Nothing in here worth a damn. Okei. Okay. Sekin ottaa. Jos mä claimaan tän meille, 100 bensaa. Joo. Okei. Okay. Mark this place on the map as our new outpost. If we put some extra time into this place, it could really pay off. Se on mulle kaikille bensaa. Bensaa siitä. Thank you, Santa. Mikä toi on toi... Kattokaa toi iso... Tommonen... Joo. Metsästäjä... Vahmatus. Metsästäjä hahmoja. Se on zombie. Ja toi on toi mikä... Eikö se oo joku... Paul Bunyan vai mikä se on? Joo. Eli siinä on... Zombeja nyt ne on tossa noin niin kuin eteläänpäin olevassa rakennuksessa naapurissa. Alright, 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 alright. oikealla nurkan takana. Joku juoksija. Löysin pistoolin itse. Siellä on, täällä on joku tyyppi. Tää on ihan... Okei. Okei, tää on ihan ihminen. Katsotaan. Talk to... Täällä on kaksi toinenkin. Joo. Tän kanssa voi treidata. Oi oi. Trade with Enclave. Katsotaan tehdä. No joo, painkillereitä. Miina. Mä löysin nelivitosen. Mä voisin ton alkoholin myydä sille. Bourbonia löyty. Joo, eikö aina pitää ottaa mukaan? Joo, otetaan vaan. Okei. Okay. Me ei välttämättä haluta hirveesti myydä sitä, niin... Influenssi ei välttämättä sen. Siis me saadaan lisää outposteja kyllä. Niin sitten, mutta... Pitikö täällä joku tappaa siis? Joo, tässä on Blakehearti. Löytyy jostain läheltä, mutta mä en tiedä mihin. Täällä. Täällä on tota lukittu. Aha. Nice. As long as that Plagueheart is around, we can't really secure this place. Mikä toi on toi Plagueheart? Se on semmonen... sitten näet. Siis se levittää tota zombien rukkoa. Eikö niin, onks se semmonen... Se on semmonen alien. Joo, me kerättiin semmonen. Okei, joo. Se on jossain lähellä. Mä löysin .357 round C. Magnumia. Käyttää joku semmosia. Otetaan mukaan, kaikki ammukset lähtee. Case of chemicals. Sledgehammer löytyy. Hoi oi oi. Haluatko joku? It's damn heavy. Haluatko joku sledgehammer? Oi, löysin vaatteita, yes. Muoti on tärkeintä. Leather trench coat. Katsotaan miltä se näyttää. Täällä on punainen boksi. Boombox. Nice. Jees, onks kellään tilaa? Mulla on hetkinen. Mä voisin... Mulla on inventori täynnä, joo. Joo. Katsotaan mitä tässä kaapissa. Hoi joo, aika badass näkö. Täällä on muuten tuota crossbow-ammoa. Onko se crossbow vai light crossbow? I'd have to drop something else. Mun pitää... pääset sä tohon niinku... Boksiin. En pääse, sun täytyy tiputtaa. Oliko se crossbow vai light crossbow? Ootas.
Light bolt. Tää on niinku standard bolt, crossbow ammo. Niin, mene tähän näin, mulla. Okei. Oliks Flyppenillä tilaa? Ei oo yhtään enää. Okei. Mutta mä voin ottaa jotain eteenpäin. Jos jollakin on jotain tarvetta, niin sitten tiputellaan vaan. Näitähän voi aseitakin purkaa sitten, jos on semmosia turhia tai mitä ei käytetty. Niin, lähinnä varmaan ensimmäisenä noi... ammukset alkaa loppua. Sledge, yep. Sledgehammeri on, jos joku haluaa niin kuin juustottaa. Mikä ettei? Mä voin ottaa kyllä sledgehammeri. Okei, otanko mä sen ulos varastosta? Sulla. Vaan joo, mä voin ottaa sen sledgehammeri. Jees, mä tiputtelen sen tähän näin sulla. Noin. Nice. Näytäpäs vähän. Toi on ihan kunnollinen, Niko. Tää sopii hyvin tohon sun outfittiin vielä. Joo. Kunnon psyko. Vähän teurastetaan. Okei, eli... Tämä hahmo on vähän synny. Joo, mulla kiiski. Zombie. You have taken injury. Varo, nyt tulee iso paska. Ai, että tää lekaan kyllä. Mä saatoin saada puremaan tuolta. Oh shit. Joo, mulla ilmeisesti toi mittari tohon ylös. Vielä ei oo paha, eli jatketaan vaan tehtävää. Eikä sun pitää, meidän pitää parantaa sut ja sitten sun kaveri pitää myös parantaa jossain. Okei, no se ei paljon haitan. Containers searched. It's clear for now. But with a plate. Tulee aika varottamatta. Change over. You. Joo, tää tulee punaisilmäsiä. Puna paketti. Tulee useampi. Joo, ne jättää mun. Tulee aika paljon. Tuu vaan tänne, Henri. Tuu Henri tänne. Ai. Me ammutaan niitä. Joo, mä yritän päästä. Lisää tulee. That will work. Perkele. No niin, random toi. Mä löysin Blake Sample. Yes. Jees. Nice. Jotain hyötyä sentään. Jep. Mulla on joku vaiva ilmeisesti. Joo. Pipe threader, elikä... joku nuija. Double bit axe. Oi, mitä, kaksipäinen kirves vai? Hoi. Mun kyllä pakko kokeilla sitä. Boomboxi löytyi. Ja mulla on niitä aseita nyt justi. Kattakaa! Täällä on package of quality materials. Jos mä tiputan teille nää snackit, niin mä otan sen vaikka. Joo. Tota, jos jollakin on crafting partseja niinku... Let's take package. Jos jollakin on crafting partseja, niin mä voin joko tiputtaa ja joku ottaa ne, tai sit mä otan ne joltain toiselta. Mulla on joo. Mä voin tiputtaa. Mulla on partseja kans. Joo, tossa on partsit lattialla.
kivulle vaan Henry, niin saat vapauttaa paikan siltä, niin mä voin. Joo. Tos. Nice. Jee, saa se kauppaa kohti. Kivääri sen on lappi tää. Aha. Nyt tulee ääntä. Taas, mä pääsin ikkunasta sisään. Joo, toinen murtaa tuo ovesta. Oi! Tuli ihan puskista. Ulkona on yksi. Sisällä. Niin joo, aseet ovat... Okay, that's my last mag. Puna silmäsiä. Oh shit. Tulee etuvesta. Tulee ulkoa. Ei mulle täällä boksia ollenkaan. Ei mullekaan. Joo, ei. Tää on outpostin vois periaatteessa hommata tästä, jos haluais. Meillä ei riitä pisteet siihen. Se... Okei. Okay. Vaatii pisteitä. No olipa tääkin reissu. Mulla on 4 kutia. Plus sitten 4 kutia niinku jousee. Joo. Minä kuluttaa noin asunto vaan tosta. Joo, vaikka. Joo. Otetaan sillä hissun kissun mennä. Joo, paikalliset saattais tietää, missä se plakuahartti on. Täällä on jotain joku boksi mamille. Mm. Kaappi. Voisin käydä tuossa katolla itse asiassa. Book of Siege. Karkkeja. Aha, näihin ei pääs sisälle. Sininen, kaksi sinistä boksia sulle. Yes. Portseja, yes. Yksi punasilmäinen on tulossa kohti. Mistä suunnasta? Tieltä. Ei tarvi... Tieltä. Täällä löytyy kivääri. Hei, Henry, haluat saa kivääriä luotia? Noni. Joo. Mä pidin melua. Nyt ne on paikalla. Miten toi? Toi oli ihan yhtäkkiä tässä mennä. Joo, en mäkään. New place to put it. Joku hyppii aina yli. Joo, tapetaan nää Henry ekanin maailman. Joo. Okei. Okay. Luuttia tässä vielä. Siinä on paras, siinä on punasilmäinen sinne kulman takia. Joo. Ootas hetkinen. Vaanko sitä hiljaisella jotenkin tapettua? Mä voin yrittää. Okei, okay, that was my last round. Yes. Täällä on joku täällä sisällä. Ei oo ketään. Mä vaan huidoin. Pihalla on hyvin porukka. Täällä on Ramille luututtavaa. Nurkan takaa tulee yksi. Ovella. Käskellä. Get ready for the Z's. Tuli ääntä. Joo, tää tulee lisää näet. This will come in handy. Double beat axe. Onks mulla Blake Sand? Joo, mulla on Blake Sand. Okei, täällä tuli toinen Blake Sand. Alright. New place to put it. Nyt sen sitten kuulee kaikki. En pidä. Tätä olla... Joo, liikaa ampumatta. Joo. Tää. Paikka. Niin toi mittari, onks tuli toi mittari, jossa on niinku mulla on joo. Joo, mulla on tommonen. Niin, se on niinku joku fatigue kai varmaan sitten, eli joku semmonen väsymys. Joo. Että
Jos oli tollasella Washingtonilla ja aiemmin toi. Niin miten se auto tota noin, niin... Tarvii... Me sitä autoa... Repair kiti, tai siis autokiti. Tarvii okay, työkalut. Voiko sen tehdä jotenkin? Ei, ne se on löydettävä. Niinku työkaluja vaan? Se on työkaluja, mitä sä löydät. Hmm. Se saatais henkilöä. Okei. Okay. Mä otan ton mun sotilaan. Mulla on äänenvaimennettu pistooli nyt, että... Nice. Okay. Joo. Miten sä siis... Löytkö niitä äänenvaimentimia jostain? Joo, mä löysin äänenvaimentimen aika alussa. Okei. Okay. Voiko niitä tehdä itse? Siis tää on auton tota noin öljynsuodatin, mikä tässä on pistoolissa kiinni. Eli epäilen, että se löytyy niinku tuolta autosta. Jos katsotte. Se on auton öljynsuodatin. Jes. Jes, lähdetään. Joo. Oottikas. Mä tota noin niin... Mä vois ottaa ton toolkitin ainakin mukaan. Henksi, onks sulla... Sitten... Onks sulla 9mm pistooli vai? Tää on tota... 22 kaliberi. Okei, niin pienoispistooli. Piäkkäri. Jep. Mulla on yhden 9mm klokki. Ei kun se vaatii 5 niitä, niin voi tehdä 2. Se vaatii 5 niitä. Okei, eli mä en pysty tekemään niitä, koska mulla on, meillä on vasta 2, niin me tarvitaan 3 lisää, niin saadaan tehtyä. Lähetään sitten. Tota on kyllä... Tää kyllä sen... Joo, mä vaihdan sen toisen hahmon. Takasin, niin tota... Eikö se ole vähän niinku Left 4 Dead? Joo, se on Left 4 Dead 3 käytännössä. Tässä joo, näin. Mikäs se Kosla oli? Tämä. Drive, ride. Tää on hyvässä kunnossa. Miten mä tota noin... Nokka, moottori on autossa yleensä edessä. Sen pitäisi antaa sulle mahdollisuus sitten korjata. Osaankohan tää hahmo tehdä sitä? Noniin, katoppas. Katos. Ei ja fiksas meidän. Zombie tulee. Zombie kuoli. Noniin, tässä yes. On tota noniin. Pystytäänkö me kaikki? Mä ainakin, mulla on ainakin drive. Pystytäänkö me kaikki ajaa? Kyllä me varmaan joo, mut tota varmaan ei kannata turhaan käyttää. Meidän viedättää sitten tonne... Joo, siitä vaan ylös. ...baseen. Miten sitä ajettiin? Sulla... Nyt jännittää ihan pikkasen. Sinun auto paukka paikka vasemmalla. Pick it up! Niin me luutattiin noin asuntovaunut. Niin... Joo. Sitten vaan seuraavaa. Se on muuten aika ikävää, jos toi auto niin kuin herättää aina noin paljon huomioon. Niin. Jep. Joo. Vasemmalla näyttäisi olevan. Mä voin hiipiä sen taakse. Yks. Nice. No, play example. Mä voin antaa sulle ramiste, kun joo. Alkaa tulemaan paikkoja. Täällä on infestaatio, eli yksi screameri okay. 6 tapettava. Okei. Okay. Talossa luultavasti. Odot. Hirveen möhinä siellä. Järkevää lähestyä. Täällä on tämmönen teinien... Täällä on muuten... Kaasuryhmä, entry. Tää on nyt entry. Rami ampuu kaasun ja... Sitten mennään sisään. Perkele. Pistoli laukaukset oli vähän ikäviä. Löytyykö screameria? Joo. Ulkona ainakin joku. Tulee tästä näin, mä tapasin. Okei, pihaan tulee näköjään porukkaan. Alright.
Jaha, täältä tulee. Pääsin play-example. Hyvä homma. Punainen laatikko. Onks siellä vielä porukka? Toinen punainen laatikko. Aa, sä oot, mä oon tiellä. Ulkona saattaa olla joku vielä. Sininen laatikko. Kukaan toinen sininen laatikko. Teille enemmänkin. Screameri on jossain vielä. Mä löysin hatun ja paidan. Mä löysin molotovi. En halua vaihtaa. Ninja huulia. Screameri hoidettu. But it's not safe yes. With a plague heart this close. Nice. Joo, ei kun mä mietin, että jos että kaikilla on sitten tuota staminaa ja healthia varten. Niin, snackseja ja noita, että jos tarvii taistelutilanteessa, niin pystyy nopeasti. Joo. Mulla on partseja, case of chemicals, gas can, tamponeita, painkillereitä. Tuo on hevonen, usko. Nope. Zombie hevonen. Onko tää hieno meidi, kun sä voisit katsotaan hevosella tässä? Kulkisit hevosella. Red Dead Redemption. Yep. Zombie apokalypse. Niin, ja metsästäisit karhuja ja... Niin. Vaikka että gaskanit ei mene, ne menee vaan yksi. No more room. Jep, niin menee. Plaguesample. Täällä on Plaguesample, mutta mä en saa sitä kantaa, kun mulla on täynnä. Okei, mä tuun. I'd have to drop something else first. Vittu näitä tulee nyt paljon. Joo, lisää lointa. Sample. Takaa. Vittu näitä on paljon. Joo. Teillä oli kans noita laatikoita tossa talossa. Joo, tässä on tota... Mulla on käskäri. Case... Chemicals. Mulla on kannassa. Joo, täällä on kyllä hyvin tavaraa taas. Onks täällä yläkertakin täällä? Vai siis, miksi tää on näin iso? Joo, niin tää on vaan korkeita. Nää huoneet tässä. Ja se on tiputtaa chemicalsia, niin tää voi ottaa. Okei. Okay. Eli mun täytyy... Toi tiputtaa. Tiputtaa kemikaalit tästä, tiputtaa kemikaalit. Nice. Pipe Frenchi löytyy, jos haluaa melee-aseen. Joo, mä en tarvi. Mä taidan vaihtaa. Noi, nyt se on hoidettu. 550 influence. Yes. Alright, miten pyydettiin apua? Thanks. Yks se hetkinen Y:stä saaton radio. Yes. Locate Blakehart. Roger that. Red Talon will handle your request. Ne rupee etsimään sitten, että missä se Blake Hart. Löytyy. Haluatteko te Blake Hartin partyta tähän loppuun? Joo, sopii. Joo, miten. Mä merkkäsin sen, se on 200 metrin päässä. Nice. Nyt toi näyttää hyvin mansikkahillalta toi kartta. Oikealla on tyyppi. Ihan sitä mahtavin. Ei ole parkour-peli. Nope. Kiitos, tuolla mökissä sisällä. Katsotaan toi varasto vaikka joka tosta. Kyllä näin jotain ideaa. Oliks sulla punainen kiväärin ammuksi? Mulla on tää pistoli, mulla on tää nainen. Mites henkisin? Joo, mulla on kivääri.
jostain pääsis ampumaan sinne, se on. Tota, täällä on sitten ovi, joka pitäis murtaa. Ehkä mä en sitä murra. Okei. Nice. Tuto ei saa ensin, on kyllä aika nice. Se on kyllä kätevä. Hyi. Ja, täällä on tää ihme... Tässä näkyy. Joo, täällä. Se, ammu. Pitääkö ampua? Okay. Tuota. Tuota. This could take a long time. Tulee vähän Stranger Things mieleen. Joo. Injury. Niitä tulee. Kattoinen. No sitä tuha ei oo vielä tuha. No niin. Every step nice. Brings us closer to reclaiming. Ai, ai, ai. Mitä tapahtuu? Los. Pois tietä. Mä kuolin. Herri on zombi. Mitä vittu? Mä kuolin. Joo. Mitä? Siitä tuli zombie. Mitä? Herri oli no, siitä tuli zombie, se kuoli ja susta tuli zombie. Tuli vaan telkosnappi yhdenkin eri, kun on mitään helvettiä. Ui saakeli. Miten se tuli zombie? Se kuoli siihen Blackwell-Heartin räjähdykseen ja sai Super Aidsin. Joo. Ei. Militari-hahmo meni sinne. Voi paska. Joo. Mä otan tosta kolme muuta. Hubin tavarat tosta nyt. No way I can fit this. Hei, mikä tässä on? Tuo voi lootata ilmeisesti. Ei kun jaa, sä voit Rami lootata ton. Joo. Sen harti. Mut sä et oo hyvässä kunnossa, mä voin kyllä antaa sulle medkitti. Medkitti olis kiva. Kiva kiitos. Joo, mä heitän sulle. That's useful, I guess. Täällä on partseja. Ja firecrackereita. Tässä on vielä sitten myöhemmin niin muutama. Tai jos ajat kutoi tie, niin siinä on lisää. Jees. Se asuntoja. Takaisin tukikohtaa. Yes, let's go. Raskaassa lastissa taas. Koeta supply runia vaan. se on muuten yllättävän monessa pelissä. Joo. No. Alright. Olisiko se sinäinen peli? Joo, se voisi olla. Oli tää yllättävän hauskaa. Joo. Joo, semmoset. Jännää kyllä tämmöstä Halloween-settiä. Jep.